Tänään päästäänkin puolella tutustumaan myös toiseen lajiin kuin amerikkalainen jalkapallo. Sen lajin peliväline, se on tässä. Cornhole, laji, jolla ei vielä ainakaan toistaiseksi ole suomenkielistä nimeä. Ehkä sellainenkin tänään keksitään. Tervetuloa lajia esittelemään Teemu ja Sami. Kiitos. Terve vaan. Samin kanssa meillä on tarkoitus lajista puhua enemmän ja Teemu pääsee pelaamaan toista Teemua vastaan, koska minä olen haastanut herrat pelaamaan. Tosin itse nyt valitettavasti pääse pelaamaan, joten Teemu uhrautuu selostustiimin puolesta. Tsemppiä peliin, toista Teemua vastaan ja Samin kanssa siis jatketaan. Lähdetään nyt ihan ensin liikkeelle siitä. Siellä on kummallakin 4 pelivälinettä käsissä ja täällä on 2 tämmöistä puistalautaa. Mikä on pelin idea? Eli pelin idea on heitellä noita säkkejä tuohon vastapäiselle levylle ja sitä mukaan sitten kerätä pisteitä, kunnes tulee 21 pistettä jommalle kummalle. Se tarkoittaa pelin voittoa. Myös jenkkifutiksessa se avain termi on touchdown, kun tehdään pisteitä, niin mikä vastaavasti tässä ilmeisesti tavoitteena, kun saadaan reiästä toi säkki sisälle, niin silloin se tähtisuoritus syntyy. Mikä sen nimi on? Sitä kutsutaan four-backeriksi ja se tarkoittaa sitä, että sä heität noin sun kaikki 4 säkkiä tuosta reiästä sisään yhdellä heittovuorolla ja se on tosiaan vähän helpommin sanottu kuin tehty. Entä vastaavasti, kun ihan vaan yksi menee vaikka suoraan tuosta sisälle? Jos sä heität sen säkin sillä lailla, että se ei osu tuohon levyyn, vaan se menee ilmassa tuonne reikään, niin sitä kutsutaan air mileiksi, eli suomennettuna ilmapostia. Niin. Jes, no Teemu melkein laittoi tässä, nimenomaan tämä meidän Teemu laittoi tämmöisen melkein air mailin sisään. No hei, ymmärtääkseni Sami, lajin juuret, ihan muinaisimmat juuret, voi olla vuosisatojenkin takaa vähän vastaavan kaltaisessa pelissä, mutta nykymuotoisessaan cornholea pelattu noin 50 vuotta. Milloin suunnilleen laji on tullut Suomeen? Suomeen tämä laji on meidän osalta tullut viime kesänä. Että semmoista pientä yritystä on ehkä aiemminkin ollut, että kaupasta löytyy tämmöisiä miniversioita cornholeista, mutta viime vuonna me löydettiin tämä laji ja sitten aivan rauhallisesti laitettiin lajiliitto pystyyn ja lähdetään tätä koko lajia sitten kasvattaa Suomessa eteenpäin. Pelataanko tällä hetkellä mitään organisoitua sarjaa Suomessa? Suomessa ei vielä pelata, mutta meillä olisi tavoitteena järjestää SM-kisat tuossa ensi vuoden puolella. Ja ollaan yhteydessä Euroopassa, tämä on kasvussa tosi suuresti tämä laji, niin eurooppalaisiin lajiliittoihin ollaan yhteydessä ja heidän kanssaan sitä järjestää myös Suomessa isoja kisoja. No, kuten sanottu, niin arvokisoja, niitä ilmeisesti kuitenkin maailmassa pelataan. Yhdysvalloissa on muutamakin isompi liiga jo käynnissä. Joo, just näin. Että Yhdysvalloissa on tosiaan isot rahat liikkuu tässä, että siellä on satojen tuhansien dollareiden palkintopotit cornholeissa. Niin sieltä tosiaan laji alun perinkin on lähtenyt ja pikkuhiljaa rantautuu tänne Eurooppaan. Ja siitä mukaan, kun saadaan pelaajia, niin täälläkin tulee myös kasvua sitten. No jos mietitään cornholein pelaamista, mitä ominaisuuksia cornholein pelaajalta vaaditaan? No tässä nyt ei tarvii jaksaa nostaa Volvoa penkistä, että ihan riittää niin kuin tarkkuus ja sitten paineensietokyky, että niillä pääsee hyvin pitkälle. Siitä tämä laji on hyvä, että kuka tahansa tätä pystyy pelaamaan ja helposti aloitettava. Kun samanaikaisesti siellä melkein air mileja jo oli ilmoilla hetki sitten. Jos mietitään pelivälinettä, siinä on 4 kappaletta noita pelivälineitä. Tähän voi pelata 1-1 pelinä, voi pelata pareittain, voi pelata myös joukkueena, eli 4-4, jolloin jokaisella on yksi peliväline heitettävänään. Tuon säkin toinen puoli on vähän sileempi, toinen puolestaan ikään kuin vähän tahmeempi tai karheampi. Siinä on ilmeisesti ihan tärkeä syy. Joo, ne säkit on luokiteltu sillä lailla 1-10 nopeuden mukaan. Ja yleensä aina toinen puoli noista säkeistä on semmoinen nopea puoli ja toinen sitten hidas. Ja niillä sitten niitä käyttämällä sä pystyt taktikoimaan sun omaa peliä, eli sillä liukkaalla se menee helpommin tuonne reikään ja sitten taas sillä pitävällä sä pystyt tekemään semmoisen blokkiheiton tuohon levylle. Käydään katsomassa vähän tarkemmin vielä tätä lautaa. Täällä on samoilla herrolla nämä säkit täällä ilmeisesti. Kävikö nyt niin? Onko siellä yhtään? 2 sisällä. Kyllä, 2 sisällä. Eli paljonko tästä tulee nyt pisteitä? Eli täällä on nyt reikään on mennyt 2 punaista säkkiä. Nämä on 3 pistettä kappale, eli 6. Siitä tulee 1 piste ja 1 piste, eli 8 pistettä. Sitten sininen on saanut 2 tuohon levylle. Eli täällä on 8 pistettä ja 2 pistettä, niin punaiset saa nyt 6 pistettä sitten tästä kotiinsa. Eli pistelasku menee silleen, että vain se kumpi saa enemmän tällä kierroksella pisteitä, niin saa niitä pointseja itselleensä. Meneekö tämä sen jälkeen niin, että tuleeko tässä pääty ja se menee nyt Teemulle vai onko tässä joku yhteispistemäärä, mihin pelataan? Eli 21 tai yli. 21 tai yli haetaan. Paljon se peli on nyt? 13-4 on. Come on, toinen Teemu niukassa johdossa. Kyllä. No, toinen Teemu lähtee sitten vielä
nousemaan tuosta tuon jälkeen. Kuinka paljon tässä on, Sami, kyse strategiasta, kun pelataan? Ihan sillä, että voiko heitellä jotain suojia tai yrittää heittää? Se on strategiaa kyllä joo, tarvitaan. Että ehkä tämmöisissä niinku ihan mökkipihapeleissä niin silleen ei ole väliä, mutta heti kun aletaan pelaan tosissaan, eli jostakin pienestä panoksesta, niin sitten strategia tulee kyseeseen. Ja tosiaan pystyt heittämään semmoisia blokkiheittoja, millä vaikeutetaan sitten sen vastustajan peliä. Nyt tuntuu siltä, että ainakin pisteitä herrolla tulee tällä hetkellä tosi kovasti. Pelin nimi siis Cornhole. Onko tällä vielä olemassa mitään suomenkielistä nimeä? Ei olla lähdetty hakemaan suomenkielistä nimeä ainakaan tässä vaiheessa vielä. Että niin kuin tässä jänkifutiksessakin niin aika paljon ollaan pitäydytty siihen lajin alkuperäisessä sanastossa. Mutta. Mulla on teille muutamakin ehdotus, koska mun mielestä on hirveän tärkeet, että koska amerikkalainen jalkapallo, kuten meillä on niin samalla tavalla terminologia. Miten olisi esimerkiksi Amerikan mölkky? Voisiko olla? No, hyvin samanlainen, kyllä. Amerikan mölkkyhän se voi olla. Että. Toinen taas voisi olla tämmöinen vuodenaikaan sopiva kuin kesäcurling, jossa toki curlingillä käy ole suomenkielistä nimeä. Tai sitten mä ehdottaisin myös tämmöistä kuin maissifortuuna, no, joka kyllä, olisi kyllä. Tähän samaan liittynä. Hei, täällä on samanaikaisesti peli käynnissä. Tuntuu, että molemmat teemut on täysin uppoutunut. Ainoa ominaisuus, mikä näet nyt herot tässä pelistä puuttuu, on se ehkä pieni psyykkaaminen vastustajakohtaan. Ei tarvita näytteitä siitä nyt tähän hommaan, mutta jos teitä siellä kotikatsomossa kiinnostaa tutustua Cornhole-peliin, niin muistutuksena, että täällä samalla kentällä ensi viikon lauantaina kello 13.00 Suomi kohtaa Jenkkifutiksen EM-välierässä Ruotsin. Paikkana siis tavoitteena ja panoksena paikka EM-finaaliin. Itse ottelu alkaa kello 13, mutta tapahtuma jo kello 11.00. Ja herrat, on Sami ja Teemu silloinkin täällä paikan päällä. Jokainen voi tulla kokeilemaan, minkälainen laji on Cornhole. Eikö näin, Sami, että toivotetaan kaikki silloin tervetulleeksi? Kyllä, tervetuloa silloin. Kokeilemaan Cornholea, eli Amerikan mölkkyä.